Ja oikein paljon tervetuloa, se on OneCraft täällä. Tosiaan, nyt mun naama näkyy. Tämmönen mä oon. Tämmönen tyyppi kaiken tän aikaa ollut OneCraftin takana. Tässä on muuten laitoin muka taustaksi, mutta sitten tajusin, että aloitin videon jo ennen kuin laitoin. Joo, tosiaan, kuten voitte ehkä huomata, että tää on aika improvisoitu tää osio. Mutta tosiaan tämmönen tyyppi mä oon. Mä oon OM. En ehkä paljasta nimeäni vielä, vaikka mun nimi kyllä on silleen ison yleisen tiedossa jo. Mutta joo. Aloitin harrastuksena tämmösen YouTube-kanavan kuin OMCraft. Ja se lähti ihan aluksi niin aivan niin kuin vitsistä, myönnettäköön sen. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi tulee vähän niinku, siis puhutaan niinku sadoista katsojista. Ja sit se alkoi motivoimaan silleen, että motivoimaan silleen, että hei, tämähän on niin tässä aika hauska. Jotain oikeesti kiinnostaa meidän tämmönen kontentti, mitä me ollaan kavereiden kanssa tehty. Eli nyt puhun Minecraft-sarjasta. Ja sitten mä tein snapshot-videon ja sit se sai tuhansia näyttökertoja. Sitten siitä tuli hyvä fiilis ja päätinkin, että hei, itse asiassa vois tehdä toisen. Sitten siitä meni 2000 muistaakseni rikki. Ja sen jälkeen kaikilla on ollut silleen vähän yli 1000. Kunnes sitten munapäivitysvideo sitten oli se on kohta 20k se video. Ja no nyt on toki ollut vähän laskussa nämä näyttökerrat, koska mä en tiedä, mä en oo vissi sit saanut niin iskeviksi näitä titlejä enää. Tai sit mä oon ollut vaan liian myöhään näitten kanssa. Pitäis ehkä... YouTubekin on vaikeeta, että kun clickbaitti on tavallaan hyvä, mutta sitten clickbaitti voi olla myös suoraa valehtelua ja mä en halua valehella liikaa kun katsoin. Mutta tosiaan joo. Tää ei oo siis todellakaan mun ykkösjuttu tää OMCraft, että tää on... tein tavallaan 3 hommaa, että käyn kahvilassa töissä. Sitten elokuva-alalla on mun oikee ura tavallaan, näin niinku lainausmerkeissä vois sanoa. Mut sit tää on tämmönen harrastus ja olisi tosi kiva kyllä laajentaa tätäkin harrastusta. Että ajattelin, että se voisi olla kiva laajentaa eri peleihin. Mä en oo varma, siis mä kuvaan tän ennakkoon, koska sit kun mulla on 1000 tilaa, niin sitten mä julkaisen tän Face Revealin. Mutta mulla ei vielä oo 1000 tilaa, että mä teen tää niinku valmiiksi. Et mä en tiedä yhtään, että onko mä jo laajentanut muihin peleihin vai en, mutta olisi tosi hauskaa tehdä just vähän kaikista muistakin peleistä videoita ja nyt Facecamin kautta, että no Facecamin mulla ei ole tai webcamia tai on todella huono, se ei, mä en halua huonolaatuista kontenttia mun kanavalle, mutta joo, mitäs mä nyt tässä selitän? Tämmönen mä oon. Jatkossa käytän mun naamaa näissä videoissa. Se on ihan mielenkiintoista, katsotaan mitä tapahtuu, koska mä välillä teen myös siis näyttelijäkeikkoja ja just kuten sanoin, elokuva-alalla on mun ura, niin tää on sitten hauskaa nähdä ja mielenkiintoista vähän pelottavaa, että miten tää asettuu sitten mun elokuva-uralle sitten. Tämmönen Minecraft-tubetus, mut joo, älkää ottako liian tosissaan. Mä teen tätä vaan, koska tää on rentoa ja hauskaa, muuten mä en tätä tekis. Tai en mä tiedä, ehkä mä tekisin tätä vaikka stressaissa. Ei tekisi yhtään mieleen tehdä, mutta tällä hetkellä ainakin vielä on pysynyt tällä aika rentona tää OMCraft. Laittakaa kommentteihin, että minkälaiset videoita haluatte, että pelivideoita todennäköisesti tulee olemaan sitten jatkossa. Mutta periaatteessa miksi ei tehdä jotain vlogejakin, että mä oon sitä tehnyt jo useita vuosia. Kohta tulee varmaan 10 vuotta täyteen mitä mä oon vlogeja sitten tehnyt, mutta niistä videoista ei ole mitään enää jäljellä nähtävillä, mutta katsotaan, että jos tää lähtis tälleen nyt, kun on vähän kokemusta karttunut ja tavallaan sitten nyt lähdetään niin oikeesti tälleen rennosti tähän meininkin messiin. Tietä kuulostaa jotenkin, että ois mun eka video, vaikka mä oon OMCraftille tehnyt jo aika paljon videoita. Mut joo, no eka missä mun naama näkyy. Mut tulevaisuudessa niin tuutte näkemään mun naamaa näillä videoilla, todennäköisesti kuvaan kännykällä, niin kuin nytkin kuvaan kännykällä. Peilaustaa mistä tuolta näkyy, että mä kuvaan kännykällä tätä videoa. Niin joo, webcaminä toimii nyt kännykkä sitten jonkin aikaa. Katsotaan, että mitä mä teippailen sen tähän mun tietokone setupiin. Se tulee olemaan mielenkiintoista sitten se.
Mutta totta, kiitoksia 1000 tilaajasta, hei. Aika siistiä, en oo ikinä saanut missään 1000 tilaajaa. Instagramissa mulla joskus oli tili, mikä menestyi, mutta ei siitä sen enempää. Siitä olisi joskus ehkä videon, ehkä jos mä haluan, mutta YouTubessa ei ole ikinä puhuttu näistä lukemista, mitä nyt tällä hetkellä. Se on todella siistiä ja kiitoksia. Ja se on ihan hauskaa, mutta mä just painotan, että tällä hetkellä tää on puhtaasti rento harrastus. Tämmönen pieni näpertäminen. Saa jotain materiaalia, mitä editoida ja tälleen, että en lähde liian tosissaan vielä tätä itse YouTubea ottamaan. Että sittenhän mulla on sillä elokuva-alalla, niin riittää kyllä hommaa sitten ihan tarpeeksi, sanotaan näin. Ja tosiaan käsikirjoittaja, ohjaaja hommaa siis. Näin, ja sitten näyttelijäkeikkaa aidusta tulee. Niin semmoista mä siis niin kuin oikeassa elämässä teen. Sitten OMCraft on tämmönen hauska lapsille suunnattu sivuharrastus, mikä on todella rentoa ja näin. Mut yllättävän opettavaista ollut kyllä, että on ollut tosi mielenkiintoista. Tämä on ollut tosi hyvä tapa itse OMCraft, niin tutustuu YouTube-algoritmeihin ja mä oon oppinut niistä ihan sikana. Et minkälainen video menestyy, minkälainen video ei menesty, mihin aikaan video menestyy, mihin aikaan ei. Miten manipuloida YouTube-shortsien thumbnaileja, koska niihin ei voi laittaa thumbnaileja, mutta niitä voi myös manipuloida. Eli tämmösiä tosi outoja asioita on ollut hauska oppia niin YouTubesta tässä matkan varrella. Mä en tiedä, kiinnostaako tää niin OMCraftin kattoja jollenkaan niin tämmönen, että mä selitän itse, niin kuin minä OM Onni, okei, okay. Siinä on mun nimi Onni. Niin et kiinnostaako se oikeesti teitä nähdä mua? Joo, laittakaa ihmeessä kommentteihin jotain fiiliksiä, mitä fiiliksiä. Tästä tulee niinku webcamia enemmän. Ja jos teillä on joku hauska idea, että miten hyödyntää tätä juttua, että hei nyt mun naama näkyy se. Et nyt tehän te saatte muuta reaktioita paljon paremmin. Elikkä voi tehdä jonkun, että jos otan damagea Minecraftissa, niin saan sähköiskun. En varmaan tommosta just tuu tekemään, mutta niin kun, jos teillä on jotain tommosia hauskoja ideoita, missä tätä naamaa voi hyödyntää myös tässä Minecraftin videossa, laittakaa ihmeessä. Varmasti tulen tekemään, että sen verran pieni tuo katselukunta vielä, että ei huku hirveästi vielä noin kommentit. Vaikka ne on alkanut pikkuhiljaa hukkuu, mutta ei niin pahasti, että voin vielä ottaa helpostikin just sun idean huomioon. Joo, tämmönen tosiaan OMCraft on siis mulle tämmönen pieni harrastus ollut, että ei sen enempää oikeastaan, mutta todella hauskaa. Mä tykkään pelaa Minecraftia, mä tykkään rakennella Minecraftista. Tykkään rakennella Minecraftista, niin kuin varmaan ootte huomannut. Ja sit, joo, tää on tosi outo kombo kyllä, vaikka myöntää, että on kahvilassa silleen töissä samaan aikaan. Sitten kuitenkin ura on elokuvallalla ja sitten tekee vielä jotain Minecraft-youtubea. Tämä on todella hämmentävä kombo, mutta näköjään tämmönen tyyppi mä nyt sitten olen, että hämmentävää komboa on sitten jatkossakin luvassa. Ja nyt vielä enemmän kuin mä oon nyt mun naaman näyttänyt. Mutta hei, pistäköhän tilaukseen ja tykätkää ja kaikkea tämmöstä. Vaan sitä mä tiedän, että näitä videoita halutaan lisää, koska no, sitä vartenhan ne nappulat on siellä. Ja eikö siinä? Nähdään seuraavan videon parissa, missä on webcam!